Perjantaina se alkaa, Alan Wakein Euroopan valloitus, ja sitten viikko siitä, niin USA on toivottavasti polvillaan uuden suomalaisen konsolipelin edessä. Mutta kuka on Alan Wake? No ainakin hänelle kasvonsa on antanut näyttelijä Ilkka Villi. Huomenta. Huomenta. Sinä olet niinku tavallaan Alan Wake. No tavallaan, joo. Sinä olet ollut hänelle character model. Kyllä. Ja tämä prosessi alkoi 5 vuotta sitten. Mitä tapahtui? Ihan roolituspalvelusta mulle soitettiin tämmöinen palvelu, joka etsii näyttelijöitä elokuviin ja TV-tuotantoihin ja muuhun, niin soitettiin ja kysyttiin, että onko kiinnostusta tämmöiseen. Ja tietysti en ole asiasta hirveästi tiennyt mitään silloin, mutta ilman muuta hyppäsin mukaan tai sanon, että on. Ja koekuvausten kautta ja sitten mulle soitettiin Remediltä tältä firmasta, että tulisinko sinne käymään ja juttelemaan. Ja jotenkin siinä sitten homma toimi hyvin ja ajatukset synkkasivat ja muuta, niin siitä se lähti. He halusivat sinut Alan Wakeiksi. No joo, ilmeisesti sit vastasin jollain lailla sitä kuvaa, mikä heillä oli siitä hahmosta niin kuin sen alustavan käsikirjoituksen perusteella, niin minkä tyyppisestä hahmosta on kyse, niin jotenkin vastasi sitä kuvaa. Hehän ovat tehneet menestystä Max Paynella aikaisemmin, ja tämä Alan Wake on vielä jotain suurempaa ja hienompaa, 500 sivua käsikirjoitusta. Joo. Joudutko opiskelemaan sen kaiken? No en, että et tosiaan mulla oli niin kuin ensimmäiset vuodet tässä oli nimenomaan tätä niin kuin character model-osastoa enemmän, eli musta otettiin tuhansia ja tuhansia kuvia, joista sitten toisaalta mallinnettiin tätä hahmoa ja sitten toisaalta semmoisia niin kuin fiiliskuvia ikään kuin, jotka auttoi siinä kehitystyössä sitten mun ymmärtääkseni kirjoitustyössä ja kaikessa muussa sen pelimaailman luomisessa sitten. Plus näitä, mitä tuossa näytettiin alussa, oli näitä kuvia sitten niistä maisemista ja muusta, niin yhdessä niiden kanssa, kun sitä peliä hahmoteltiin ja vetiin pidemmälle, että sitten nyt viimeisen vuoden aikana, mitä mä oon enimmäkseen tehnyt, on ollut sitten nämä kaikki liikkeet tälle hahmolle. Ja siinä on pitänyt opetella kyllä paljon repliikkejä myös. Itse asiassa toit mukanasi pätkän nimenomaan näistä liikkeistä. Joo. Me voitaisikin nyt katsoa, että mitä tässä oikein tapahtuu. Sä näet näin, eli. Joo, tässä on yksi tämmöinen vähän toimintapainotteisempi. Ja mikä tässä on mielenkiintoista, tässä näkee, että tosiaan kroppa ja naama tehtiin erikseen. Tässä näkyy nyt tämän lopputuloksen, miltä se sitten näyttää itse pelissä. Että kroppa ja naama tehtiin erikseen? Niin. Että tämä oli siinä mielessä hyvin, niin kuin, voi sanoa aika sirpaleista ja semmoista palapelimaista, että se koostuu hirveän monesta pienestä palasesta, jotka sitten kasataan yhteen ja siitä tulee tämä lopputulos, mikä tuossa nähtiin. Että tosiaan kroppa tehtiin New Yorkissa studiossa siellä semmoisessa, tämmöinen motion capture on tämä tekniikka, eli tämmöinen liikkeen nappaus. Tekniikka, jos voisi suomeksi sanoa, jos on siis 360 astetta ympärillä studiossa kameroita, jotka sitten nappaa, ollaan semmoisessa sukkapuvussa, jossa on tämmöisiä liikeantureita, tiukassa spandex-puvussa ja liikeantureita, styroxpallon tapaisia antureita, jotka sitten nappaa nämä kamerat kaikki liikkeet. Mutta tosiaan tämä kommervenkki, että ensin tehtiin kroppa New Yorkissa ja sitten Phoenixissa Arizonassa tuo kasvoosasto, mikä tuossakin näkyy, että oli pärstetään ne tuollaisia pikkutarroja, jotka sitten ottaa kapturoitan naaman ilmeet. No toi on international, jos joku, että ympäriinsä tehdään. No joo, ja sitten siinä on sellainen pieni jippo vielä, että tässä kasvuosastossa, että paitsi että piti saada osumaan yhteen, sopimaan yhteen tämän oman kroppa, aiemmin kuukausi sitten tehnyt kroppanäyttelemisen kanssa, niin sitten siinä on vielä amerikkalaisen Matthew Pareda-nimisen jenkkinäyttelijän ääni tällä Alan Wakella. Eikä suinkaan mun ääni. Että mun piti vielä myös sitten matchata tämä oma replikointini hänen puheeseensa. Ja samaan aikaan, eli oma kroppa, toisen ihmisen ääni, oma pärstä. Voin kuvitella, että ei tollaista silloin aikanaan, kun sä opiskelit näyttelijäksi, niin varmaan opetettu. Opetetaanko no sitä vieläkään missään? Tuskin. Kyllä tämä oli semmoinen oppimisprosessi. Totta kai on kehittynyt itsekin, siinä on oivaltanut koko ajan tehdessä paljon uusia juttuja. Mä oon hirveästi sitä aina miettinyt ja tehnyt aina muistiinpanot itse niistä oivalluksista tavallaan, miten pystyy sitten tietysti jatkossa tekemään paremmin tota hommaa. Mutta kyllä se niin kuin kaikille aika uutta, kaikille osallistuville ollut. Ja mieti, että sinun kasvosi ovat pian tuttuja miljoonille ja miljoonille konsolipelaajille, koska todellakin kun näin sut nyt ensimmäisen kerran livenä, kun tulin tuonne lämpöön, niin muuttekin tuli halu ottaa se käteen ja ruveta tekemään näin, että kohta se liikkuu, kun painelee vaan. Niin, no kyllä se aika näköinen on, että kyllä tuo tekniikka on ihmeellistä nykyään. Että siinä vaiheessa, kun mä tähän hommaan lähdin, niin ne ajatukset, mitä mulla oli, niin oli enemmän tämmöistä Super Mario-tyyppistä niin kuin
mallinnusta, että en mä silloin ajatellut, että se noinkin näköinen olisi. Että toihan niin kuin ihan huikeeta, mitä nykyään saadaan aikaan. Sänki on kohdellaan ja kaikki, että se on. No haaveiletko nyt maailmanvalloituksesta? Mitä tää voi tehdä sun uralle? No en mä kyllä, mä niin kuin hyvin maltillisesti ajattelen tästä, että mä jotenkin nämä viihdeteollisuuden lait on semmoiset, mä en oikein niistä hirveästi edes ymmärrä, mutta aika epätodennäköisenä mä pidän sitä, että tästä nyt jotenkin ponnahtaisi. Että totta kai kaikki hyvä, mitä tulee tämän kautta, kaikki mielenkiintoiset työtarjoukset, niin otetaan avosylin vastaan, mutta että en mä kauheasti elättele mitään, rakentele pilvilinnoja kyllä. Mutta sulla on se hyvä puoli, että kun sä puhut sujuvaa espanjaa, niin toi latinalainen Amerikka voisi olla semmoinen hyvä. No joo, espanja ja englanti on semmoiset kielet, mitkä on kyllä hyvin hallussa, että niillä kielillä pystyisi näyttelemään hyvin, mutta tota, eihän sitä ikinä tiedä, mitä tulevaisuus tuo. No me pidetään peukkuja kovasti. Kiitoksia vierailusta, Ilkka Villi. Kiitos alias paljon. Alan Wake. Kiitos. Ruk